Tervetuloa pyhäkouluun. Sytytetään ensin kynttilä. Me ollaan tänään koolla Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Rukoillaan yhdessä. Rakas Jeesus, siunaa tämä pyhäkouluhetki. Aamen. Tänään me puhutaan Raamatusta Ruutin kirjasta, joka on täällä vanhassa testamentissa. Ruutin kirja kertoo naisesta, jonka nimi on Noomi. Noomi lähti miehensä Elimelekin ja kahden poikansa kanssa toiseen maahan asumaan. He olivat israelilaisia, mutta he muuttivat Moabin maahan. Ja he asuivat siellä, kunnes eräänä päivänä kävi niin ikävästi, että Noomilta oli kuollut sekä hänen oma miehensä että molemmat pojat. Jäljellä oli vain Noomi ja hänen molempien poikiensa vaimot. Lopulta toinen näistä poikien vaimoista, jonka nimi oli Ruut, lähti Noomin mukaan, kun Noomi palasi omaan kotimaahansa Israeliin. Israelissa Noomilla ja Ruutilla ei ollut mitään omaisuutta. Ja niinpä Ruut sanoi eräänä päivänä, että minä lähden etsimään tuolta pellolta, että löytyisikö sieltä jyviä, kun siellä on juuri menossa viljan korjuu ja siellä kerätään sitä viljaa varastoihin. Minä menen katsomaan, jos sieltä löytyisi meillekin syötävää. Niin hän meni ja keräsi jyviä. Ja jossain vaiheessa pellon omistaja, mies nimeltä Boas, kysyi palvelijaltaan, kuka tuo tyttö on, joka kerää jyviä minun pelloltani. Ja palvelija kertoi, että tyttö oli Ruut. Boas oli kuullut Ruutista ja hän oli kuullut, miten hyvää huolta Ruut oli pitänyt anopistaan Noomista. Palvelija kertoi, että hän oli antanut Ruutille luvan poimia niitä jyviä, joita palvelijoilta jää keräämättä. Silloin Boas sanoi, anna hänen kerätä rauhassa ja sano muillekin palvelijoille, että jättäkää ihan tahallaan sinne vähän ylimääräisiä jyviä, jotta Ruut saa kerättyä riittävästi jyviä itselleen ja anopilleen. Illalla kotiin päästessään Ruut esitteli Noomille, kuinka valtavan määrän hän oli saanut kerättyä jyviä heille. Noomi kysyi, kenen pellolla sinä oikein olit? Se oli miehen nimeltä Boas, vastasi Ruut. Boas on meidän sukulaisemme. Mene sinne samalle pellolle jatkossakin, koska muut voisivat olla sinulle ilkeitä, sillä hän olet viholliskansaan Moabiin kuuluva tyttö. Ja niin Ruut teki. Hän meni jatkossakin aina Boasin pellolle keräämään jyviä ja he saivat syödäkseen. Noomi sanoi Ruutille, minä haluaisin, että sinulla olisi jatkossakin hyvä ja turvallinen elämä, joten tee näin, niin kuin minä sinua neuvon. Noomi neuvoi erikoisen jutun Ruutille ja Ruut totteli. Boas oli pellolla puhdistamassa ohraa. Ja Noomi oli neuvonut, että Ruut laittautuisi kauniiksi. Ja sitten kun Boas on syönyt ja juonut ja mennyt nukkumaan sinne pellon laidalle, niin siinä vaiheessa Ruut menisi hänen luokseen ja menisi hänen peittonsa alle sinne jalkopäähän. Niin Ruut teki, hän varoi, että kukaan ei nähnyt. Ja
Kun Boas huomasi, että joku oli hänen jalkopäässään, hän kysyi, kuka siellä on. Ja niin he juttelivat. Ruut sanoi, minä olen sinun palvelijattaresi, ota minut suojaasi, sinähän olet meidän sukulaisemme. Boas sanoi, Herra siunatkoon sinua. Sinä olet ollut hyvä Noomille. Minä pidän sinusta huolta. Aamulla ennen kuin Ruut lähti takaisin kotiin, Boas sanoi, anna vielä huivisi, niin minä laitan sen täyteen jyviä. Ja niin Ruut teki huivistaan nyytin ja hän sai vietyä ison määrän jyviä kotiin. Noomi kysyi, miten oli mennyt. Ja Ruut kertoi kaiken. Ja hän näytti vielä, että Boas ei ollut antanut hänen tulla kotiin tyhjin käsin, vaan oli antanut valtavan määrän jyviä heidän syötäväkseen. Noomi sanoi, tämä varmasti päättyy hyvin. Ja niin siinä kävi. Boas otti lopulta Ruutin vaimokseen. He saivat pojan, jonka nimeksi annettiin Obed. Noomikin oli aivan valtavan iloinen kaikesta, mitä oli tapahtunut. Boas oli ottanut heidät turviinsa ja auttanut heitä. Tämä Obed-poika, niin hänen lapsensa joskus kauan myöhemmin oli Daavid, josta tuli kuningas. Ja myös Jeesus kuului tähän Daavidin sukuun. Kun Ruut oli lähtenyt Moabin maasta Noomin mukaan, hän halusi myös uskoa samaan Jumalaan kuin Noomi, israelilaisten Jumalaan. Hän halusi turvautua samaan Jumalaan. Ja myös Boas huomasi tämän. Hän huomasi, miten hyvin myös Ruut piti huolta Noomista. Mutta joka tapauksessa Boas tavallaan pelasti Ruutin. Hän antoi Ruutille turvallisen elämän. Boas on eräänlainen esikuva Vanhassa testamentissa Jeesuksesta. Jeesus pelastaa meidät. Jeesus antaa meille turvatun tulevaisuuden, hyvän tulevaisuuden, kerran luonaan taivaassa. Sanotaan seuraavaksi meidän pyhäkoulun uskon tunnustus. Minä uskon, että Jeesus on Herra. Lauletaan yhdessä täältä Pikkukanteleesta. Laulun numero on 61. Sen nimi on Lamppukaan. Tehdään käsistä Raamattu, joka on Jumalan sana. Sinun sanasi on lamppu, joka valaisee askeleeni. Sinun sanasi on lamppu, joka valaisee askeleeni. Se on valo minun matkallani. Se on valo minun matkallani. Ja tulkaa vielä meidän mukana tekemään askartelu, pieni askartelu tähän Ruutin tarinaan liittyen. Moi moi!